Niin, morjens taas kaikille. Se olisi tosissaan MK täällä ja aloitetaan vihdoin tämä Creepypasta Reboot-sarja. Eli periaatteessa sarja, jossa mä tulen lukemaan uudestaan joitakin creepypastoja, jotka mä olen ennen lukenut Creepypastaa suomeksi-sarjassa, mutta syy siihen uudelleen lukemiseen piilee tälleen lähtökohtaisesti ainakin parissa asiassa. Ensimmäinen asia on se, että joitakin tarinoita mä olen tiivistänyt hyvin paljon, esimerkiksi Ben Drowned, Cupcakes, ja mä en ole kertonut niitä tarinoina edes, tai Cupcakesin tapauksessa, niin mä en silleen edes kertonut sitä tarinaa, ja Rainbow Factorin kohdalla esimerkiksi, niin mä en kertonut sitä virallista tarinaa, vaikka mä sain vasta tietää myöhemmin, että se ei ollut se oikein, mutta tää olisi tarkoitus olla tällainen täydentämissarja siis toisin sanoen, ja muutenkin mulle ollaan sanottu ihan internetissä kuin livenäkin esimerkiksi koneissa, että mä luen nykyään niin paljon paremmalla tyylillä näitä creepypastoja, joten ihan vaan senkin takia ne tulee lukemaan joitain tiettyjä tarinoita uudestaan. Ja kuten otsikosta huomaatte, niin tämä ensimmäinen reboot-jakso käsittelee Jeff the Killer creepypastaa. Tästä pari nopeet asiaa, se alkuperäinen Jeff the Killer, eli Creepypastaa suomeksi osa 8, on oikeastaan mun suosituin video, ja ne ratingsit näkyy tuossa ruudulla. Ne on nyt vieläkin korkeammalla, koska mä otin ton kuvan pari päivää sitten, joten on saattanut muuttua vähän, mutta kiitos tosi paljon kaikille, jotka on ton videon kattonut ja arvioinut. Et vaikka mä en yleensä katon numeroita, niin onhan noi mulle ainakin melko suuria lukemia. Ja siitä päätellen, niin aika moni on varmaan tullut tänne MK Gamer-kanavalle ja tilannut tän ehkä kenties ton videon takia, joten sydämeni pohjasta oikeasti suuret kiitokset kaikille, jotka sen on kattonut. Mulla on nykyään hieman erilainen käsitys tuosta Jeff the Killer creepypastasta. Siis mä yhä edelleen tykkään siitä, mutta mä näen siinä tosi paljon virheitä ja sen sellaista. Mä en kuitenkaan näitten jaksojen päätteeksi tule arvostelemaan näitä creepypastoja, koska silloin mä tavallaan arvioisin ne uudelleen, vaikka mä olisinkin eri mieltä, niin se olisi suurimmaksi osaksi aika toistuvaa settiä. Joten mä sanon vaan tän. Älkää katsoko tätä videota liian totisin mielin, koska tää ei tosiaan ole mikään realistisin creepypasta. Ja ihan tarkoituksella, mutta mä tykkään tosi paljon tän pastan ideasta, vaikka se onkin vähän kliseinen. Mutta joo, aloitetaan viimein tämän klassikkopastan lukeminen. Viikkoja selittämättömien murhien jälkeen, uhkaava, tuntematon murhaaja on yhä vapaalla jalalla. Pienen todistusaineiston löydyttyä, nuori poika kertoo selvinneensä yhdestä murhaajan iskusta ja kertoo rohkeasti tarinansa. Olin nähnyt painajaista ja heräsin keskellä yötä. Huomasin ikkunan olevan auki jostain syystä, vaikka muistan sen olleen kiinni mennessäni nukkumaan. Nousin ja suljin sen. Sen jälkeen ryömin takaisin peiton alle ja yritin nukahtaa uudelleen. Silloin minulle tuli outo tunne, kuin joku katselisi minua jostakin. Katsoin silloin ylös ja melkein hyppäsin sängystäni. Siellä pienessä valossa, joka tuli verhojeni välistä, oli pari silmää. Ne eivät olleet tavalliset silmät. Ne olivat tummat, pahaenteiset silmät. Niiden ympärillä oli mustaa. Ja se pelotti minua. Silloin näin sen hymyn. Pitkä, kauhistuttava hymy, joka sai jokaisen ihokarvan kehossani nousemaan. Hahmo vain seisoi siellä katselle minua. Lopulta ikuisuudelta vaikuttavan ajan jälkeen hän sanoi sen. Yksinkertaisen lauseen, mutta sanottuna tavalla, jolla vain hullu voisi sen sanoa. Hän sanoi: mene nukkumaan. Silloin kiljaisin ja sai hänet syöksymään kimppuuni. Hän veti esiin veitsen tähdäten sydämeeni sillä. Hän hyppäsi sitten sänkyni päälle. Tappelin vastaan.
potkin, löin, kierin ympäriinsä, yrittäen saada hänet pois kimpustani. Silloin isäni tuli sisään. Mies heitti veitsensä, ja se upposi isäni olkapäähän. Mies olisi luultavasti tappanut hänet, jos yksi naapureista ei olisi hälyttänyt poliisia paikalle. He ajoivat parkkipaikalle ja juoksivat ovea kohti. Mies kääntyi ja juoksi kohti käytävää. Kuulin kolauksen, kuin lasi olisi rikkoutunut. Kun tulin ulos huoneestani, näin takapihalle päin osoittavan ikkunan olevan rikki. Katsoin siitä nähden hänen loittonevan. Voin kertoa sinulle yhden asian. En koskaan unohda niitä kasvoja. Kylmät, paholaisen silmät. Etenkin se psykopaattinen hymy. Ne eivät koskaan lähde mielestäni. Poliisi etsii yhä miestä. Jos näet ketään, joka sopii tämän tarinan kuvailuun, ota yhteyttä paikalliseen poliisilaitokseen. Jeff ja hänen perheensä olivat juuri muuttaneet uuteen naapurustoon. Hänen isänsä oli saanut ylennyksen töissä, ja he ajattelivat, että olisi parasta asua yhdessä noista hienoista naapurustoista. Jeff ja hänen veljensä Lou eivät voineet kuitenkaan valittaa. Uusi, parempi talo. Mitä siinä ei voinut rakastaa? Kun he purkivat tavaroitaan, yksi naapureista tuli. Hei, hän sanoi. Olen Barbara. Asun teitä vastapäätä. No, halusin vain esitellä itseni ja poikani. Hän kääntyy ja kutsuu poikansa. Billy, tässä ovat uudet naapurimme. Billy sanoi hei ja juoksi takaisin pihalleen leikkimään. No, sanoi Jeffin äiti. Olen Margaret ja tämä on mieheni Peter. Sekä kaksi poikaani, Jeff ja Lou. He molemmat esittelivät itsensä ja sitten Barbara kutsui heidät poikansa syntymäpäiville. Jeff ja hänen veljensä olivat aikeissa vastustaa, kun heidän äitinsä sanoi heidän tulevan mielellään. Kun Jeff ja hänen perheensä olivat saaneet kaiken purettua, Jeff meni äitinsä luokse. Äiti, miksi sanoit, että tulemme jonkun lapsen juhliin? Jos et ole huomannut, niin en ole jokin tyhmä lapsi. Jeff, sanoi hänen äitinsä. Me muutimme juuri tänne. Meidän täytyisi näyttää haluavamme viettää aikaa naapureidemme kanssa. Nyt, me olemme menossa sinne juhliin. Ja se siitä. Jeff alkoi puhua, mutta lopetti jonkin ajan päästä tietäen, että hän voisi tehdä asialle mitään. Aina kun äiti sanoi jotakin, se oli lopullista. Hän käveli huoneeseensa ja meni makuulle sängylleen. Siellä hän tuijotti kattoa, kun yhtäkkiä hän sai oudon tunteen. Ei kipua, mutta oudon tunteen. Hän ajatteli sen olevan vain satunnainen tunne. Hän kuuli äitinsä kutsuvan häntä alakertaan hakemaan tavaroitaan ja hän käveli alas hakemaan ne. Seuraavana päivänä Jeff käveli alakertaan syömään aamiaista ja valmistautumaan kouluun. Kun hän istui siellä syöden aamiaistaan, hän sai uudelleen sen tunteen. Tällä kertaa vahvempana kuin aikaisemmin. Se antoi hänelle nyt kevyen kivun, mutta hän ei välittänyt siitä taaskaan. Kun hän ja Lou
lopettivat aamiaisen syömisen ja kävelivät yhdessä bussipysäkille. He istuivat odottamaan bussia. Ja sitten yhtäkkiä joku lapsi skeittilaudalla hyppäsi heidän ylitseen, vain senttien päässä heidän syleistään. Ja molemmat nojasivat taaksepäin yllättyneinä. Hei, mitä helvettiä? Lapsi laskeutui ja kääntyi takaisin heihin päin. Hän potkaisi skeittilautansa ilmaan ja nappasi sen käsillään. Lapsi näytti olevan suunnilleen 12 vuotta vanha, yhden vuoden nuorempi kuin Jeff. Hänellä oli yllään Aeropostalen paita ja revityt siniset farkut. Jahas, näyttää siltä, että meillä on tuoretta lihaa. Yhtäkkiä kaksi muuta lasta ilmestyi. Toinen oli todella laiha ja toinen jättikokoinen. No, kun olette uusia täällä, haluaisin esitellä meidät. Tuolla on Keith. Jeff ja Lou katsoivat laihaa lasta. Ja hän on Troy. He molemmat kääntyivät katsomaan lihavaa, kookasta lasta. Ja minä, sanoi ensimmäinen lapsi. Olen Randy. Kaikille lapsille naapurustossa on pieni vero bussimaksusta. Jos tajuatte, mitä tarkoitan. Lou nousi seisomaan, valmiina lyömään lapselta tajun kankaalle, kunnes yksi hänen kavereistaan vetäisi puukon esille. Olisin toivonut sinun olevan yhteistyöhaluisempi, mutta ilmeisesti meidän on tehtävä se vaikeamman kautta. Lapsi käveli Lyyn luo ja otti hänen lompakkonsa. Jeff sai jälleen sen tunteen. Nyt se oli tosiaankin voimakas, polttava aisti. Hän nousi, mutta Lyy elehti häntä istumaan. Jeff ei kuitenkaan huomioinut häntä, vaan käveli lapsen luo. Kuuntelepa nyt, pikku kovis! Anna veljeni lompakko takaisin, tai... Randy pisti lompakon taskuunsa ja veti oman puukkonsa esiin. Ai, mitä sinä aiot tehdä? Juuri kun hän lopetti lauseensa, Jeff löi lasta nenään. Kun Randy tarrasi kiinni kasvoistaan, Jeff otti tämän lapsen ranteesta kiinni ja mursi sen. Randy kiljui ja Jeff nappasi puukon hänen kädestään. Troy ja Keith juoksivat Jeffia kohti, mutta Jeff oli aivan liian nopea heille. Hän heitti Randyn maahan. Keith löi häntä kohti, mutta Jeff väisti ja puukotti häntä käteen. Keith pudotti veitsensä ja kaatui suoraan maahan huutaen. Troy yritti myös iskeä häneen, mutta Jeffin ei tarvinnut edes väistää. Hän vain löi Troyta suoraan vatsaan. Ja tämä kaatui maahan. Kaatuessaan hän oksensi kaikkialle. Lou ei voinut muuta kuin katsoa ihmeissään Jeffiä. Kuinka sinä pystyit siihen? Oli ainut, mitä hän sai sanottua. He näkivät bussin tulevan ja tiesivät tulevansa syytetyiksi koko jutusta, joten he alkoivat juosta niin nopeasti kuin pystyivät. Juostessaan he katsoivat taaksepäin ja näkivät bussin kuljettajan juoksevan Randyn ja muitten luokse. Kun Jeff ja Lou pääsivät koululle, he eivät uskaltaneet kertoa, mitä oli tapahtunut. He vain istuivat hiljaa ja kuuntelivat. Lou luuli sen olevan vain parin lapsen hakkaamista. Mutta Jeff tiesi sen olevan enemmän. Se oli jotain pelottavaa. Kun hän sai sen tunteen, hän tunsi kuinka voimakas se oli. Kehottaen häntä vain satuttamaan jotakuta. Hän ei pitänyt siitä, miltä se kuulosti. Mutta
ei vain voinut olla tuntematta iloisuutta. Hän tunsi oudon tunteen hälvenevän, ja se pysyi poissa koulun loppumiseen asti. Jopa kun hän käveli koulusta koteen, hän tunsi iloa. Kun hän saapui koteen, hänen vanhempansa kysyivät, miten hänen päivänsä oli mennyt. Johon hän vastasi, jotenkin pahaenteisellä äänellä. Oli mahtava päivä. Seuraavana aamuna hän kuuli koputusta etuovelta. Hän käveli alakertaan ja kaksi poliisia seisoi ovella. Hänen äitinsä katsoessa häntä vihaisesti. Jeff, nämä poliisit sanoivat minulle, että hyökkäsit 3 lapsen kimppuun. Ja että se ei ollut mitään tavallista tappelua, vaan heitä puukotettiin poika. Jeffin katse putosi maahan, näyttäen hänen äidilleen, että se oli totta. Äiti, he vetivät puukot minua ja Liuta vastaan. Poika, sanoi toinen poliiseista. Me löysimme 3 lasta, 2 puukotettua ja 1 poika, jonka vatsa oli mustelmilla. Ja meillä on todistaja, jotka kertovat sinun paenneen paikalta. Joten, mitä se kertoo meille? Jeff tiesi, ettei millään ollut väliä. Hän voisi sanoa, että hän ja Lou olivat uhreja. Mutta ei ollut mitään todisteita, kuka hyökkäsi ensimmäisenä. He eivät voineet sanoa, että he eivät paenneet, koska totuus oli, että he tekivät niin. Joten Jeff ei voinut puolustaa häntä tai Lyytä. Poika, kutsu veljesi paikalle. Jeff ei voinut tehdä sitä. Sehän oli hän, joka hakkasi kaikki ne lapset. Herra, se oli minä. Minä pahoinpitelin ne lapset. Liu yritti estää minua, mutta hän ei voinut. Poliisi katsoi partneriaan, ja he molemmat nyökkäsivät. No, poikaseni. Näyttää siltä, että vietät vuoden nuorisovankilassa. Odottakaa! Liu huusi. He kaikki katsoivat häntä pitelemässä puukkoa. Poliisit ottivat aseensa esiin ja tähtäsivät Liuta. Se oli minä. Minä hakkasin ne pikkukovikset. Tässä on jäljet todistamaan sitä. Hän nosti hihaansa näyttääkseen haavat ja mustelmat, kuin hän olisi kärsivä. Poika, laske puukko, poliisi sanoi. Liu pudotti puukon lattialle. Hän nosti kätensä ja käveli poliisien luokse. Ei, Liu. Se oli minä. Minä tein sen! Kyyneleitä valui Jeffin kasvoja pitkin. Veli parka. Yrittää ottaa syyt niskoilleen siitä, mitä minä tein. Viekää minut pois. Poliisi johdatti Lyyn autoon. Lyy! Kerro heille, että se oli minä! Kerro heille! Minä hakkasin ne lapset! Jeffin äiti laski käteensä tämän hartioille. Jeff kiltti, sinun ei tarvitse valehdella. Me tiedämme, että se oli Lyy. Voit lopettaa nyt. Jeff katsoi avuttomasti poliisiauton kaartaessa pois. Liu sisällään. Pari minuuttia myöhemmin Jeffin isä pysäytti autonsa tien laitaan, nähden Jeffin kasvot ja tietäen jonkin olevan hätänä. Poika, mikä on? Jeff ei voinut vastata. Jeffin äiti käveli isän kanssa sisään kertoakseen huonot uutiset Jeffin itkiessä jalkakäytävällä. Noin tunnin jälkeen
Jeff meni sisälle nähden heidän vanhempansa shokissa, surullisina ja pettyneinä. Hän ei kyennyt katsomaan heitä. Hän ei kyennyt katsomaan, kuinka he luulivat sen olleen Lyyn syytä, vaikka se oli hänen syy. Hän meni vain nukkumaan, yrittäen saada koko jutun mielestään pois. 2 päivää kului, ilman sanaakaan Lyystä. Ei kavereita, joiden kanssa viettää aikaa. Ei mitään muuta kuin surua ja syyllisyyttä. Sitä kesti lauantaihin asti, jolloin Jeffin äiti herätti poikansa, iloinen ja aurinkoinen ilme kasvoillaan. Jeff, on se päivä, hän sanoi aukaisten verhot. Mitä? Mikä päivä? Jeff kysyi. Nobelin juhlat. Mitä? Vitsailet, etkös? Et kai odota minun menevän jonkun lapsen juhliin sen jälkeen kuin Jeff. Me molemmat tiedämme, mitä tapahtui. Luulen näiden juhlien olevan asia, joka piristäisi viime päiviä. Pukeuduhan nyt, Jeff. Jeffin äiti käveli ulos huoneesta alakertaan laittautumaan. Jeff taisteli herätäkseen kunnolla. Hän valitsi satunnaisesti paidan ja farkut ja käveli alakertaan. Hän näki äitinsä ja isänsä juhla-asuissa. Hän mietti, miksi he laittoivat tuollaiset vaatteet jonkun lapsen juhliin. Jeff, nuo vaatteet kun aiot laittaa, hänen äitinsä sanoi. Parempi kuin ylipukeutua, Jeff vastasi. Jeff, me saatamme olla ylipukeutuneita, mutta näin pukeudut tehdäksesi vaikutuksen, hänen isänsä sanoi. Jeff huokaisi ja meni takaisin huoneeseensa. Minulla ei ole yhtään hienoja vaatteita, hän huusi. On sinulla jotakin, hänen äitinsä vastasi. Jeff katsoi kaappiinsa löytääkseen jotain, jota hän kutsui hienoksi. Hän löysi mustat housut ja valkoisen hupparin. Nuoko sinä laitat? Molemmat vanhemmat sanoivat. Hänen äitinsä katsoi kelloaan. No, ei ole enempää aikaa vaihtaa vaatteita. Mennään vain. He ylittivät tien Barbaran ja Billin pihalle. He koputtivat ovea, jota avaamaan ilmestyi Barbara. Aivan kuten hänen vanhempansa, ylipukeutuneena. Kun he kävelivät sisälle, Jeff näki vain aikuisia, ei lapsia. Lapset ovat pihalla. Jeff, miksi et mene tapaamaan heitä? Barbara sanoi. Jeff käveli pihalle, joka oli täynnä lapsia. He juoksentelivat ympäriinsä oudoissa cowboy-asuissa, ampuen toisiaan muoviaseilla. Yhtäkkiä lapsi tuli hänen luokseen ja ojensi hänelle leluaseen sekä hatun. Hei, haluatko leikkiä? Tämä lapsi kysyi. En. Olen liian vanha sellaiseen. Kiltti, lapsi sanoi. Okei, Jeff vastasi. Hän laittoi hatun päähänsä ja alkoi leikkiä ampuvansa lapsia. Ensimmäisenä hän ajatteli sen olevan vastenmielistä, mutta sitten hänellä alkoi olla oikeasti hauskaa. Hän leikki lasten kanssa hetken aikaa, kunnes kuuli jotakin. Outoa pyörien rullaamisääntä tarkalleen. Sitten hän tajusi sen. Randy, Troy ja Keith hyppäsivät kaikki skeittilaudoillaan aidan yli. Jeff pudotti leikkiaseen ja repi hatun päästään. Randy katsoi Jeffia vihaisesti. Hei Jeff, eikö vain? Hän sanoi. Meillä on vähän keskeneräisiä asioita. Jeff näki hänen mukiloidun nenänsä.
Mielestäni olemme tasoissa. Hakkasin sinut, ja sinä sait minun veljeni nuorisovankilaan. Randillä oli vihainen katse silmissään. Minä en kuule halua mitään tasapeliä. Haluan voiton. Sinä olet ehkä hakannut meidät sinä yhtenä päivänä. Mutta tänään, kun hän oli sanonut sen, Randy juoksi Jeffia kohti. He molemmat kaatuivat maahan. Randy löi Jeffia nenään ja Jeff otti häntä korvista kiinni, jonka jälkeen hän löi päällään häntä. Jeff puski Randin pois ja he molemmat nousivat seisomaan. Lapset kiljuivat ja vanhemmat juoksivat pihalle. Silloin Troy ja Keith vetivät aseensa taskuistaan. Kukaan ei tule keskeyttämään tai sisälmyksiä lentää, he molemmat sanoivat. Silloin Randy veti puukon esille ja puukotti Jeffia olkapäähän sillä. Jeff kiljui ja kaatui polvilleen. Randy alkoi potkia häntä kasvoihin. Kolmen potkun jälkeen Jeff otti hänen jalastaan kiinni ja väänsi sitä, aiheuttaen Randin kaatumisen maahan. Jeff nousi seisomaan ja käveli takaovea kohden. Troy otti hänestä kiinni. Tarvitko apua? Hän heitti Jeffin takaoven läpi. Jeff yritti nousta pystyyn, mutta hänet potkaistiin uudelleen maahan. Randy potki useasti Jeffiä, kunnes Jeff alkoi yskiä verta. No niin Jeff, tappele kanssani! Hän pukkasi Jeffin keittiöön. Randy näki pullon vodkaa ja rikkoi sen Jeffin päähän. Tappele! Hän heitti Jeffin olohuoneeseen. Jeff, katso minua! Jeff kohtaa kasvonsa. Hänen veriset kasvonsa. Minä sain sinun veljesi nuorisovankilaan. Ja nyt sinä vain olet täällä ja annat hänen mädäntyä vankilassa koko vuoden. Sun pitäisi hävetä. Jeff alkoi nousta. Oi vihdoin, nouset tappelemaan. Jeff on nyt jaloillaan, verta ja vodkaa kasvoillaan. Jälleen kerran hän saa sen oudon tunteen, jota ei ole tuntenut hetkiin nyt. Vihdoin hän on ylhäällä, sanoo Randy ja juoksee Jeffia kohti. Silloin se tapahtuu. Jokin Jeffin sisällä napsahtaa täydellisesti. Hänen mielensä on tuhottu. Kaikki järjellinen ajattelu on mennyttä. Ainoa mitä hän voi tehdä on tappaa. Hän ottaa kiinni Randystä ja kaataa hänet maahan. Hän menee Randin yläpuolelle ja lyö häntä suoraan sydämeen. Lyönti aiheuttaa Randin sydämen pysähtymisen. Randin haukkuessa henkeä, Jeff hakkaa häntä. Lyönti lyönnin jälkeen verta roiskuu Randin ruumiista, kunnes hän ottaa viimeisen hengenvedon ja kuolee. Kaikki katsovat nyt Jeffiä. Hänen vanhempansa, itkevät lapset, jopa Troy ja Keith. Jeff näkee, kuinka he tähtäävät aseitaan häneen ja juoksee portaisiin. Juostessaan Troy ja Keith ampuvat häntä, mutta jokainen luoti menee ohi. Jeff juoksee yläkertaan. Hän kuulee Troyn ja Keithin takanaan. Jeff menee vessaan ja ottaa pyyhekoukut irti seinästä. Troyn ja Keithin panosten loputtua. He vaihtavat puukkoihin. Troy heilauttaa puukkoaan Jeffiä kohti, joka peruuttaa ja lyö koukulla Troyn kasvoja, jolloin Troy kaatuu pahasti maahan. Nyt on edessä Keith. Jeff heilauttaa koukkua ja Keith pudottaa puukkonsa. Keith ottaa kuitenkin Jeffiä kaulasta kiinni. Hän puskee Jeffin seinää vasten, jolloin seinällä olleelta hyllyltä kaatuu valkaisuainetta heidän päälleen. Molemmat kiljuvat pyyhkiessään silmiään. Jeff on kuitenkin nopeampi ja heilauttaa koukun suoraan Keithin päähän. Keithin maatessa maassa ja vuotaessa kuiviin, hänellä on uhkaava hymy kasvoillaan. Mikä on niin hauskaa? Jeff kysyy. Keith ottaa käteensä sytkärin ja sytyttää sen. Mikä on hauskaa, hän sanoo. Sinä olet valkaisuaineen ja alkoholin peittämä.
Jeffin silmien laajentuessa Keith heittää sytkärin häntä kohden. Samalla hetkellä, kun sytkäri osuu häneen, liekki reagoi vodkaan. Alkoholin polttaessa häntä, valkaisuaine valkaisee hänen ihoaan täydellisesti. Jeff päästää kauhean kiljaisun. Hän yrittää kieriä, mutta siitä ei ole apua. Hän juoksee käytävään ja putoaa portaat alas. Kaikki alkavat kiljua, kun he näkevät Jeffin sytytettynä tulee melkein kuolleena. Viimeinen asia, jonka Jeff näkee, on hänen äitinsä ja muiden vanhempien yritykset saada liekit sammumaan. Sitten hän pyörtyy. Kun hän herää, hänellä on side kasvojensa ympärillä. Hän ei voi nähdä mitään, mutta tuntee tikkejä kaikkialla kehossaan. Jeff yrittää nousta, mutta tajuaa jonkun letkun olevan hänen kädessään. Siellä hän istuu ilman minkäänlaista tajua, missä hän on. Vihdoin, tuntien jälkeen, hän kuulee äitinsä äänen. "Kulta, oletko kunnossa?" hän kysyy. Jeff ei voi vastata, koska hänen kasvonsa ovat siteiden peitossa ja hän ei pysty puhumaan. "Kultaseni, minulla on mahtavia uutisia." Sen jälkeen, kun kaikki silminnäkijät kertoivat poliisille Randin aloittaneen tappelun, he päättivät päästää Liun vapaaksi. He sai Jeffin melkein hyppäämään ylös, mutta hän kuitenkin hillitsi itsensä muistaessaan letkun kädessään. "Hän pääsee kotiin huomenna, ja sitten voitte olla taas yhdessä." Jeffin äiti halaa Jeffiä ja hyvästelee häntä. Seuraavan parin viikon aikana Jeffin perhe vieraili hänen luonaan. Sitten tuli päivä, jolloin hänen siteensä poistettiin. Hänen perheensä oli paikalla katsomassa, miltä hän näyttäisi. Lääkärin poistaessa siteitä Jeffin kasvoilta, kaikki nojasivat innoissaan nähdäkseen nämä kasvot. He odottivat, kunnes viimeinen side, joka peitti kasvoja, oli melkein otettu pois. "Toivotaan parasta", sanoi tohtori. Hän vetäisi nopeasti siteen pois, paljastaen loputkin Jeffin kasvoista. Jeffin äiti kiljaisi nähdessään kasvot. Liu ja Jeffin isä tuijottivat pelästyneinä hänen kasvojaan. "Mitä? Tää kasvoilleni on tapahtunut", Jeff sanoi. Hän nousi sängystä ja kiirehti vessaan. Hän katsoi peiliin ja näki pelon aiheuttajan. Hänen kasvonsa olivat aivan kauheat. Hänen huulensa olivat palaneet tumman punaisiksi. Hänen kasvonsa olivat vitivalkoiset ja hänen hiuksensa olivat poltetun mustat. Hän laski hitaasti kätensä kasvoilleen. Siinä oli nyt outo, nahkainen kuori. Hän katsoi perhettään ja sitten takaisin peiliin. "Jeff", Liu sanoi. "Ei se ole niin paha." "Ei paha", Jeff sanoi. "Se on täydellinen." Hänen perheensä oli vähintäänkin yllättynyt. Jeff alkoi nauraa hallitsemattomasti. Hänen vanhempansa huomasivat hänen vasemman silmänsä ja kätensä nytkähtelevän. "Jeff, oletko kunnossa?" "Kunnossa? En ole koskaan ollut näin onnellinen. Katsokaa minua. Nämä kasvot sopivat täydellisesti minulle." Jeff ei voinut lopettaa nauramista. Hän veteli kasvojaan tunnustellen niitä.
katsoen peiliin. Mikä aiheuttaa tämän? No, saatat muistaa, kun Jeff taisteli Randin kanssa. Jokin hänen päässään napsahti. Järki. Nyt jäljellä on vain hullu tappokone, jota hänen vanhempansa eivät tienneet. Lääkäri, Jeffin äiti sanoi. Onko minun poikani kunnossa? Tiedäthän. Päästä? Kyllä. Tällainen käyttäytyminen on tyypillistä potilaille, jotka ovat saaneet suuren annoksen kipulääkettä. Jos hänen käyttäytymisensä ei muutu parissa viikossa, tuo hänet tänne takaisin ja me teetämme hänelle psykologisen testin. Selvä. Kiitos, lääkäri. Jeffin äiti meni Jeffin luokse. Jeff, kultaseni, on aika mennä. Jeff katsoi pois peilistä. Huulillaan yhä se sama hullu hymy. Okei, äiti. Äiti otti hänen hartioistaan kiinni ja vei hänet hakemaan vaatteitaan. He lähtivät tietämättä, että se olisi heidän viimeinen elinpäivänsä. Myöhemmin sinä iltana Jeffin äiti heräsi ääneen, joka tuli vessasta. Se kuulosti siltä kuin joku itkisi. Hän käveli hitaasti katsomaan, kuka siellä oli. Kun hän katsoi vessaan, hän näki jotain järkyttävää. Jeff oli ottanut veitsen ja veistänyt hymyn poskiinsa asti. Jeff, mitä sinä teet? Hänen äitinsä kysyi. Jeff katsoi hänen äitiään. En voinut hymyillä koko aikaa. Se alkoi sattua. Nyt voin hymyillä ikuisesti. Jeffin äiti huomasi hänen silmänsä mustat ringit ympärillä. Jeff, silmäsi! Hänen silmänsä näyttivät siltä kuin ne eivät enää koskaan voisi sulkeutua. En voinut nähdä kasvojani. Väsyin siihen, että silmäni menivät aina kiinni. Poltin silmäluomeni, jotta voisin nähdä itseni aina. Uudet kasvoni. Jeffin äiti alkoi hitaasti perääntyä, nähden, että hänen poikansa alkoi seota. Mikä on hätänä, äiti? Enkö ole kaunis? Kyllä, poikaseni, hän sanoi. Kyllä olet. Anna minun hakea isä, jotta hänkin voi nähdä kasvosi. Hän juoksi makuuhuoneeseen ja ravisteli Jeffin isää hereille. Kulta, hae ase. Hän lopetti, kun näki Jeffin ovella. Pidellen veistä. Äiti! Valehtelit! Se oli viimeinen asia, jonka he kuulivat, kun Jeff juoksi veitsi kädessään puukottaen heitä molempia. Hänen veljensä Lou heräsi ääniin. Kun hän ei hetkeen kuullut mitään, hän sulki vain silmänsä ja yritti nukahtaa uudelleen. Juuri ennen kuin hän nukahti, hän sai oudon tunteen siitä, että joku katseli häntä jossain. Hän katsoi ylös ja Jeff peitti hänen suunsa kädellään. Hän hitaasti nosti veitsen iskeäkseen sen Lewhyn. Lew kieri yrittäen päästä pois Jeffin otteesta. Jeff sanoi. Mene nukkumaan.